heräsin ihanaan lumeen. Lunta maassa, lunta puissa, ei yhtään loskaa, ei yhtään vetistä. Niin tulin iltapäiväkävelylle. Mulla on kohta 2 viikon loma, niin oon tehnyt ihan hirveästi töitä tämän marraskuun aikana, että mä saan kaikki valmiiksi ennen mun lomaa, koska mun piti tehdä kaikki työt etukäteen. Mun seuraavat 2 YouTube-videota on jo kuvattu ja editoitu, ja mun YouTube-membersit ja Patreon-membersit näkee jo, mitkä ne 2 videoa on. Kohta mä menen takas kotiin ja editoin mun työkirjan, lokakuun työkirjan loppuun, mutta mä halusin vaan tulla ulos, nappaa vähän raitista ilmaa ja olla täällä lumisessa metsässä, koska tää on just parasta Suomessa, kun on marraskuu ja oikeasti tulee lunta, koska muuten on niin pimeetä. Äsken mä myös näin tikan, joka koputti tossa puussa. Ekaksi mä luulin, että se oli joku ihminen, vasaroi jotain tai rakensi jotain tuolla metsässä. Sitten mä menin vähän lähemmäs ja se olikin tikka. Mut mä halusin vaan tehdä minivideon ja näyttää teille, kuinka ihanaa on, kun lunta sataa Suomessa. Ja kertokaa mulle kommenteissa, sataako lunta, missä te asutte. Jos te asutte Suomessa, niin onko lunta satanut siellä, missä sä asut? Ja myös, onko teillä mitään joulukuun videoideoita, että olen kuvannut Daikin kanssa yhden videon, kun me käytiin Seurasaaressa ja puhuttiin yhdessä suomeksi. Sitten mulla on ensi viikon video, joka on yllätys, ja sitten itsenäisyyspäiväviikon video on myös jo kuvattu, niin sekin on yllätys. Mutta sitten mulla on 2 viikkoa joulukuussa, niin jättäkää ideoita, jos teillä on mitään mielipiteitä, että mikä voisi olla kiva video katsoa mun kanavalla, mitä te haluatte oppia, ja myös ideoita ensi vuodelle. Onko teillä mitään ehdotuksia, ideoita, mitä videoita te haluatte nähdä mun kanavalla, mistä videoista te olette tykännyt eniten, olisiko mitään muuta, mitä mä voisin tehdä auttaa teitä enemmän teidän suomen kielen matkassa. Ja ihan muuten, jos teillä on mitään kommentteja, ideoita, niin laittakaa kommentteihin, niin mä luen ne kaikki, kun mä tuun mun lomalta takas. Ja mä yritän nyt vähän ideoida ensi vuodelle suunnitelmia, ideoita, videoita, mitä mä haluan tehdä mun kanavalla, mikä toimii, mikä ei, ja mistä mä haluan tehdä, mistä te haluatte nähdä. Niin joo, aloitetaan keskustelu tuolla kommenteista. Se olisi kauhean ihanaa kuulla, mitä te olette mieltä. Tosi hauskaa marraskuun loppua ja nähdään ensi viikon videossa. Moikka!